kerrankin. No 9 minuuttia näyttää vielä mulla kello, mut mä en tiedä pääseeks tohon sitten etuajassa. Etuajassa tohon. Niin, no kato, kun siinä on ollut tauko, niin nehän on varmaan, kun se on tullut se, mikä on ensimmäinen ollut sen tauon jälkeen. Mm. Nehän on varmaan vaan mättänyt tuonne reitille niitä. Ei vaan olla joo. Vähän niinku harrastaralli tyyli. Niin. Joo. No, ei se miua ainakaan haittaa. No, ei. Saadaan vähän konetta lämpöiseksi. Joo, 60 vähän yli. Ei oo montaa merkkiä. Yksi takapikki vasen on tälle pätkälle merkitty ja mitään muuta. Joo. 6,7 kiloa. Okei. Ja ilman nuottia. Niin. Pimeessä. Pimeessä ja pimeeseen. Niin. Toivottavasti ne palaa nuo lisävalot nyt. Toivotaan. Laturi vissiin lataa. Kyllä se... Siinä se samassa on, mitä se on nyt ollut pitki päivää. Että joo. Niillä koetettava pärjätä. Kyllä. Joo. Se rupesi sitten sateilemaan. Sitä se näköjään vähän tekee. Rapsuttelleet. Joo. Kyllä täälläkin näkyy tämän kartan mukaan oleva. Siellä on aika tiukkoja paikkoja, kyllä. Ihan vaikka minkälaista mutkaa. Joo. Näyttäisi oleva. Joo, mennään silleen, ettei hölmöllä. Niin kuin aina ennenkin. Niin. Se eskaloitu yllättävän nopeasti vituilla. Joo. Ei se, koitetaan pitää pientä varovaisuutta yllä, niin ei tarvii suveta ihan älyttömiä peltihommia tekemään. Joo, tosiaan saatais vaan kilometriä tälle nyt, niin on sitten hyvä mieli. Mm. Jarrut on kyllä taas niin kylmät. Että... Kiva. Ei kyllä tullut katsottua, onko meillä yhtään... Öljyä on mennyt noihin jarruihin, mutta ei se semmonen kyllä haisu. Niin. Se kyllä rupee haisee sitten. No joo, se aika äkkiä rupee semmoista kevyyttä tuoksua antamaan. No sitten kun se vuotaa tarpeeksi, niin tulee tuolta vanteen pinnojen välistä, niin sen näkee sitten siitä. Mm. Mitäs meidän kello on niinku tähän aikaan? No kello on niinku 19.25. Okei. Okay. Missäs asti se on se lähtö tuolla? En tiedä. Tästä... Tuossa on lähtö. Tuossa on lähtö näköjään joo. Vyöt tiukalla ja leukaremmit tiukalla. Joo.
olemme valmiit. Ready, ready. On se kyllä taas. Nyt on vielä pimeämpää kuin äsken. Joo, ja se rupesi pimeeneen siinä, kun sitä pätkää ajettiin. Niin. Se oli aika paljon pimeämpää sillä lopussa sitten. Se joo, niin se on ihan siis minuutilta se pimeenee vaan koko ajan. Hyvin jäi mieleen, kun eteläreissulla oltiin joskus, niin pystyi taivaanrantaan kattoo sen, kun aurinko laski. Mm. Sen näki, kun se niinku vajosi sinne taivaanrantaan. Niin. Aika jännä. Se oli kyllä niinku, se oli mukava seurata. Omanlaisensa elämyssä. Niin. Taas vähän semmonen pieni niin kuin ylämäki lähti. Joo, siinä on. Mut aika pehmeeks on mennyt nää lähöt täällä. Se on tietysti kun sade on piiskannut. Kyllä. Piiskannut, mutta muutenhan tuolla niinku pätkä, niin sehän on todella hyvässä kunnossa. Joo, melko loivan näköisiä mutkia on nuo ensimmäiset tuossa. Joo. Ylämäkkä. Melko loivan näköisiä kohta se levi. Ne. Älä pyrk! Voi hyvänen aika. Miten se Mikko sanoi silloin tuurirallissa, kun ajettiin sinne, että älä nyt sinne aja! Ai vittu! Käytiin vähän tonkimassa sitä syvää ojarumpua sinne. Ai vittu! Helempaa se aina sanoo. Pikkasen karvan verran loppu ohjaus kesken. Joo. Meillä kaikki nyt päällä, mitä tarvitaan. Kyllä pitäis plektit olla jo. Onpas tää melekosta. Kato, valotkin sytty. Toivottavasti ne palaa yli 50 metriä. Annot sä sen kortti? Ai niin se kortti perkele, joo. Ja noita valoja räpläsi, niin mennäs kortti unohtamaan. No, eiköhän sen kerkeä siitä. Niin. Ei ne taitaa pitää meitä nyt ylimääräisen minuutin tässä. Noniin, kiitos. Unohin antaa kortin, niin meinasin unohtaa kortin antaa äsken. No, ei se mitään, tää on mennyt hyvin. Vitsi, kun oltais lähetty. Niin. Joo. Ei se. Näin tähän sattuu. No. Ei siinä käynyt kuinka. Ei siinä käynyt. Ei vittu, kun mä näytän valoja napsutte. Kortti käys. No. Oho. Kohta mennä. 5, 4, 3, 2, 1. Mene! Vähän vasenta ja heti vähän oikealle. Ja vähän vasenta. Loivalta näyttää. Ja oikealle vähän enemmän. Maalikki on siinä. Tiukkaa! Ja oikealle vähän. Nypyltä melko suoraan. Ja sieltä lähtee vasenta. Ja nyppy. Miten tää menee? Baali on tossa vasemmalla. Lähteekö se vasuri? Lähtee. Ja sieltä vielä. Ja oikealle samanlaista.
Ja sieltä oikealle, melko samanlaista. Suoralta näyttäisi. Tuoltakin näyttää vielä melko suoraan, vähän ehkä oikealle. Tarkkana! Joo, hyvä, siitä vaan. Sieltä vasuriin. Lähteekö se heti oikein? Vasenta menee, mut en tiedä. Oikealle siitä. Voi mennä. Lähteekö tää vittu vasuri, vasuri? Vasuri tiukkaa on. Ja oikeelle tiukkaa on. Ja vasuri tiukkaa on. Ja oikeelle ylös. Vielä tiukkaa. Jaa, vähän oikealle ja tarkkana. Ja sieltä oikealle. Maleko. Ja ennakkomerkki, takapiikki vasen. Tuosta. Ennen noit. Ja oikealle, loiva. Ja vasempaa. Vähän enemmän. Ja oikealle vähän. Ja tuolta vähän vasenta. Varovasti. Joo, voi mennä vieläkin. Ja oikealle samanlaista. Ja vasenta vähän enemmän. Ja sieltä vasuria. Melko loivaa. Ihan varmaan enää. Ja sieltä oikealle. Ja melko loivaa. Anna mennä vaan. Vielä vaan, vielä vaan. Hyvä. Ja oikealle. Tarkkana. Nyt tarkkana taas. Vasenta. Pyöreitä pitkää. Jaa, vasemmalle. Vähän enemmän ehkä. Lähteekö tää vasen? Vähän se vaan. Ja oikealle. Jaa, vasenta vähän. Ja oikealle vähän. Vasemmalle vähän. Jaa, sieltä oikealle pikkusen ja heti vasenta. Tiukkaa. Sieltä oikealle vaan. Ja vähän enemmän on tämä. Joo, ja sieltä vissiin varovasti. Joo, vasuri. Ja vähän vasenta. Ja vähän oikeeta. Vähän lisää siitä. Ennakkomerkkiä, tuolla on maali. Maali. Kääntyy tosta vähän vielä. Napsuttele vaan valoa. Joo, kun mä saan käy tohon taippumaan ihan hirveesti. Ei tota latausta taho riittää kaikille. Kyllä mä sanoo, että melkoista. Melkoista oli tuossa kyllä vähän tommoista. Kyllä se yksi vähän rupes kirraamaan. No se vähän kirras, joo. Kiitos! Sepäs oli kiva pätkä. Joo, kolmiolta sitten lähdetään oikeelle. Kolmio ja oikein. Joo. Selvä.
Korvaa, kyllä. Ois voinut melkein flektin laittaa pois, kun oli alle 70 lämpö. Joo. Ja tuossa pätkäaikana vähän mietin, että napsautanko mä pois saastetta sähköä, mutta en ruvennut. Joo. Mulla tuli pieniä pätkiä siinä tuossa niin sanotusti tien luvussakin, kun mä koitin katella noin mittarit kaikki läpi, mitä ne näyttää. Ja... No, ei se mitään. Joo, onpahan se omanlaistansa tää tässä pimmeillä. Kyllä se on ihan... Mut voi hitsi, tuo etupyörä pitää hienosti, kun ei vitsi, kun sitä voi survoon menemään vaan. No hyvä, että pitää. Takapää vähän tuntuu liitävä, mutta... Joo. Ei muuta kuin seuraavalla pätkällä vähän lisää, kato vauhtia, kerran pyörät pitää. Arkele. Sit katsotaan monta kierrosta. Joo, siellä oli kyllä se yksi paikka, mikä kirras aika lailla siinä. Joo. Olihan siellä. En tiedä, ihan hauskaa, kun näkisi jotakin. Joo. Mut on tosi hyvää tietä, kun pystyy hakemaan tuota kauempaa. Joo. Se olisi kyllä tärkeä sitäkin harjoitella, että oppis käyttämään sitä tietä vaan mahdollisimman paljon. Joo. Kyllä se huomaa, niin kun oikealle kääntyviä mutkia, niin kun siellä näet paljon paremmin. Kun meikäläinen tuntuu, että mä näen mitään, niin jätkä vaan työntää sinne oikealle kääntyvää. Et ihan selkeästi niin kun näkee, että siellä näet jo sitä, mitä Joo. siellä on tulossa. Että... Parissa kohtaa yritin, kun muistin, niin justiin se mikä vasemmalle kääntyy, niin että ajan sinne niin kun siun laitaan. Joo. Se oli se yksikin vasemmalle kääntyvä, se pitkä, kun mä... Niin kun näin sen selvästi, että antaa mennä vaan, niin mie en tiedä, siellä et vissiin ihan nähnyt niin selvästi, kun tuntuu, että sä vähän himmasit siinä, vaikka olisi voinut pitää laput auki. Juu, ei. Mut niin se vaan on. Se tää ero vaikuttaa yllättävän paljon. Yllättävän suuri vaikutus sillä on. Että...